sitten kun uit, niin selälleen on kaikkein kätevin tapa tälleen saa. No niin, siitä vaan. No siis jos mä hyppään tonne, niin kaadu selältäs vaan. Kaadu vaan. Perusjuttu, että hyppäät sinne kasvot menosuuntaan hypädessä ja alat ristiin ja sitten kädet ylhäälle ja läpsäytät siihen veden pintaan kun tuut, niin mahdollisimman kovaa niin käsillä näin vastaan, niin sulla pysyy pää pinnalla. Ja... Mutta mä oon ihan takaperin päälle. No se on ihan miten... Niin, nyt mun ei tarvitse... Se ei ole takaperin päällä, niin se on semmonen riski, että se ilma menee sen saappaasiin ja sä kellut siellä kun ongen kohdalla väärinpäin. Ketarat ylöspäin. Se on aika kiva itse. Mut me ollaan tässä, että kyllä me on aika nopeasti pinikitään ylös, että voit koittaa sitä. 2 minuuttia annetaan. No, toinen vaihtoehto vielä pikkujoulussa uusille jäsenille on se, että jos tää alasti sitä mökkiä ympäri, joka on vuokrattu, niin tää on paljon parempi. Hui! Verkonen vehe! Nyt sitten hei pane jalat alas. Joo. Ja sitten otat sieltä hihasta rautat sitä mansettia, että saat sitä ylimääräistä ilmaa sitä pois. Pane jalat alas vaan. Aika vaikeeta. Niin, kun sä hyppäsit silleen. Anasta se on sen verran saada ilmaa, kun tulee ylös. Noin. Nyt sitten kun täältä raattelee tätä puhalluskäystä. Joo. Tää rupeaa jo pohjaa pikkuinen. Tätä pitäis kellua ihan silleen... Joo, nyt tää on ihan erilainen. Sekä on vaan. Kerho pelasta. Vai talloo pohjaa? Sitä on varmaan vähän haastaa. Äiti tuli sut!